Sinä turpa paska. Mitä hitaammin tippuu, sen parempaa tulee. Se todellakin lohdutti mua. Sillä välin, kun sä olit jossain pelaamassa mun rahojani. Silence! Paketti. Lots of spaghetti! Dinner. 6 kiloa. Siitä tekijälle promotion. Luritetaan paskaa pulloon. Pullo pankolle ja hyvää tulloa. That's no good. I hate that hedgehog! Ei kai sua pelota. Arvaa! Mitä helkkaria? Kaveri tarjosi... Spaghetti! Et kai sä nyt aio juoda sitä. No totta helvetissä mä jonkun ilmaisiksi saan. Ties vaikka joutuisit maksaa 30 rubies. Älä hulluja. No kato nyt vähän tätä porukkaa. No ei ne tämmöisistä vanhoista ukoista välillä. Hei. Haluatko... Fingers! Haluut sä turpaas? Sori, no. You haven't seen the last of me! Taisi mennä homolta pupupöksyyn. Meidän... Paskaa. Seppo. Shut up! Your Majesty. Yes! That's no good.